mikä on edessä ja nyt tuo kirvelevä tappio on kiekkokoplaavan takana, niin on, no miehen ei ole kertonut kaikki olla edessä, että ei, fiilis ei ole järin kaksina. No ei ole kyllä. Kaveri tuli kyllä yllättävän kova, ettei niitäkään niin kohdannut sen odottaa, että on, tulee noin kovaa ja on mukaan niin sarja häntäpäin joukkoita, niin ei aika tämän päivän esityksen niin kuin ei uskoisi sitä. Että kyllä siinä niin kuin meidänkin huono ottaa on, että ei oltu oikein valmiita. Että sille oikeastaan pelattiin, mitä neille reinattiinkin. No, tämä on just tällä, että kaiken kaikkiaan kun katsoo pelin kuvaa, niin se heittelehti aika lailla sinne sun tänne suuntaan ja maalit kuitattiin nopeasti puolin ja toisiin, että se oli sinällään oli niin kuin otteen saaminen varmaan aika haasteellista pitkälti, että kun se oli aika repalaista koko kuvio niin sanotusti, niin siinä ei, se ei ainakaan helpottanut tilannetta. Ei, ja just sekin, että kun saatiin niin kuin tasoitettua peli ja mentiin johtoonkin siinä yhdessä kohtaa, niin tuntuu, että niin kuin kaveri teki heti seuraavassa vaiheessa tyyliin maalin, niin siinä tulee aika toivoton olla silloin. Ja kolmas erä mun mielestä meillä kuin paras erä, niin siinä sitten tuli se korkeammalla jäähy, mitä mä en itse oikein niin sitten ymmärtänyt, mutta siinä se oikeastaan sitten kaatui, että kaveri sai siitä maaliin ja vei saatu sen jälkeen. Sitten loppui, niin sitten numerot vähän repesi, mutta eikin taas joutui vaan siitä, että kun maalivahti oli poissa ja noin, niin se ei siinä tietysti ihan koko kuvaa kerro, mutta kyllä niin kuin sanoin, rehellisesti varmasti sanoa, että kyllä kiekkokopan pisteen se ansaitti hyvinkin, että kun taisi olla kuitenkin todella hyvin ja tekivät tarvittavan. No joo, kyllä mun mielestä niin kuin ansaitsi pisteet tänään ja oli paljon parempi joukko, mitä me oltiin tänään ja yhtenäisempi. Tietysti lukemat nyt vähän vääristää, mutta voi olla ihan hyvä, että tulikin tuommoinen, että me pystytään tästä miettimään, että mitä me jatketaan ja ensi viikolla on taas kaksi peliä, niin pitäisi pystyä pelaamaan paljon paremmin.